Se on Jonnu Loks täällä taas ja tervetuloa uuteen videon pari. Mä en kestä tota yhtä tyyppiä. Niin hyvää puuta. Lopeta! Niin hyvää puuta se on. Älä nyt. Mä oon masennut uudelle. Et toudu. Täällä on paljon hyviä puita. Mä masennun kohta uudelle noin tyypin kanssa. Mä en tiedä mitä mä teen noin tyypin kanssa. Tapaanko itteni vai en? Tai lähenkö pois? Älä vaan. Miksen? Ees sukka sä nyt sellaista meinaa. En mä kestä sua enää. Ei sukka sinne semmoista meinaa. Älä nyt. Kyllä mäkin Turus. Se oli prankki. Ei mitään. Mitä? Ei mitään. Kuule sitten videolla sitten. Mä kuiskasin vaan yhden jutun katsojille. Just. Se oli sitten prankki. Kuuliko? En! Se oli sitten prank. Niin. Vähän epäilyttää, että sä oot jotain ihmeellä pinnut. En ole. Sä kuule sitten videolla. Sitten kun sä katsoit tämä. Se vaan pöljä. Pöljä, helmä. Ja varmaan sä saat jotain tollaista. Pöljä, helmä. En sanonut. Sä sinne kuulet. Mitä järkeä tässä on? Mitä on nimeksi tulee? Kaverin kanssa sekoilua. Me sekoillaan aina. Ravista on mua. Hei, ravista. Mä en voi tulla ravistaa sun, kun sä teet video. Mikset? En kuristaa mua. Kuristaa niin kauan, et mä tunne sun huulet. No niin, ei todellakaan, älä jaksa. Kurista mua. En kurista. Niin kauan, että mä kuolen. No niin. Se oli... Riittää toi se, se oli prank. Oi sun juttuja. Se oli... Ainoa tuolla korottomalla päällä. Se oli... Sitten laulusanasta tai kertsi. Biisin nimi ravista mua ja adjektiivi. Joo. Me on niin. Ehkä mä sanoin sen ihan kohta. Niin me oltiin äsken. Missä me oltiinko? Kaupassa ja missä me on jo aamulla. Bändikerhoissa ja mitä me siellä tehtiin. Joululauluja, no ei sitten. Biisilista. Biisilista valitti. Keikka varten. Ja on 12. joulukuuta. Älä nyt ruppee kertomaan sijaintia, kun sit tulee yhtäkkiä yleisö jostain muualta. En mä kerro sinä sehän, niin mä vaan sanon milloin se... Päättele, sinne tulis muut yksityistilaisuus ja sinne tulis jotain muitakin ihmisiä niin kuin meidän porukka, niin se on ehkä vähän niin kuin kiusallista. Niin. Rupes kertomaan yksityiskohtaisesti, niin sit siellä onkin jo... Jonne. No en kai. Se on joulukuuta. Se keikkapäivä, mutta en kerro missä se on. Ja sit me oltiin, missä me muuta on niinku bändissä. Työpaikalla. Työpaikalla joo. Hetken aikaa. Sit me lähdettiin kauppaan. Kauppaan. Ja me ostettiin sieltä joulutorttu. Pohja niin, siis. Ja huomisilla.
mansikka. Omena. Joo, niin. Kun luumuhilla. Eikö sä tykkää luumuhillasta, mä sanoin, tykkään. Sitten sä ei me löydetty luumuhilloa. Niin. Sit sä sanoit, että haluaisit, kun sä vaihtaa sen luumuhilloa, niin sit se viimetteeksi toi sanoi, että haluatteko vaihtaa, niin Raisa sanoi, että älä ei me nyt tänne vaihdeta. Sitten sitten kerran löytyi, niin ei me nyt tänne. Niin. Onnelivuotias oppimainnokas hoitoimen nime Kaapo. Kaapo on Kaapo. On mutta tehtävä tärkeä nyly. Onneksi vanhemmat törmäsin. No ei nyt kai. En mä mitään pikkulapsia enää oo. Mut joo, tää meidän sekoin on päättynyt tähän. Se on heippa. Sano sekin jotain. Heippa. Tämä lumi valkoinen, kuin särkyneiden enkelten. Kohta saat alkaa nyrkkiä vastaanottamaan. On sun CD-levy kohta särkyvää. No katon nyt. Eihän tätä kestä tätä saatana mulla.